Sinä olet Seppäsen puunpoika. 在古代，地狱之女产下了9个蛋， Tämä on minulle Sampo. 孵出了8个儿子，他们依次是 Se on kaiken onnellisen salainen lähde. 9个蛋中的最后一个，却没有破壳出来。 Se reagoi silloin, mutta lukituksen saa alkuaan Sammon takojan oma poika. Mutta vasta sitten, kun kaikki toivo on mennyt. 铁匠有个儿子，他正准备起身去挑战那个恶魔。 你是唯一一个曾救我的村庄，我根本就不认识你，而我却必须答应嫁给你。Jollain ainoa työtä ei vaikuta. Kuinka kohtalo ottaa vääjäämättä kiinni ne, jotka sitä pakenevat? Tätä minä olen odottanut tuhansia vuosia. Tasavertaista kohtaa. 如果你让我去找贼给你杀死魔鬼，我可以马上答应你。 Jade Warrior，生命与已经把我们绑在一起了。